Llamo a Lemmy que viera hoy custa un borracao de serruas tu matón. Mina cotona y axan su aota, minun tun teniente set on. Mix et kirjo y mulle se koskaan, miksen sinulta kirjettä saa. Sinä matkustit hän Amerikkaan, piti perässäs mun matkustaa. Siit on 15 vuotta, kun kirjeesi sain, toista oottelen kohta puolina mä vain. Nuole mitkä vielä oikusta, onko rakkautensa ruostumaton? Minä kotona jaksan sua ottaa, minun tunteeni entiset on. Tahdoit laittaa sä pasteja tehtaan, suunnitelmat sä valtaisat teit. No siihen tarvittiin rahaa, sen tehtaan. Kyllä myöntäessä säästöni veit. Ensin mietin mä hiukan, mutta kaunis oli yö. Yhä vieläkin sydän pompottaen lyö. Ja mua lemmitkö vielä oikustaa? Onko rakkautensa ruostumaton? Minä kotona jaksan sua ottaa. Minun tunteeni entiset on. Kaikki vaatteet ja pöydät ja tuolin. Amerikkaa sä vietä jo sait. No minä tulla voin niin vähin huolin. Siellä huoneisto valmis on kai. Mutta lähetä takaisin patjani mun. Taikka talvella minä taas vilustun. Ja mua lemmitkö vielä oikustaa? Onko rakkautes ruostumaton? Minä kotona jaksan sua ottaa. Minun tunteeni entiset on. Toiset kertoo mun ottavan suotta. Joku väittää taas nähneensä sun. No niin on juoruttu 15 vuotta. Se ei muuta voi tunteitain mun. Mutta miksi mä kirjeeni takaisin saan, kun lähetän sinne Amerikkaan? Ja mua lemmitkö vielä oikustaa? Onko rakkautens ruostumaton? Minä kotona jaksan sua ottaa.